Liisa tässä, hei. Hei. Sulla oli henkilökohtaista palstalla ilmoitus, että mies etsii emäntää tosi tarkoituksella. Joo. Haluaisit sä kertoa vähän enemmän itsestäsi? En mä kyllä oikeastaan. Niin kuin mitä? No, minkä näköinen sä oot? Enpä oikein minkään näköinen. Osaatko kertoa yhtään tarkemmin? No, jalko ja käsi on sen verran kuin tarvitseekin anna vakiskella vaattaa, että siinä se suunnilleen on. Oho. Olen Janina Frostell, laulaja ja malli. Mutta joskus minusta kuitenkin tuntuu siltä, että olisin pelkät. No, tiedättehän te. Mutta jotain hyvää tässä asiassa silti on. Olen alkanut kiinnostua rinnoistani itsekin. Standing next to you, a dream is coming true in a heartbeat. Nokian renkaiden turvallisuus voi johtaa jännityksen etsimiseen äärimmäisistä teoista. No kaveri, hei. Ha? Olisiko aikaa pikku kyselyä? No joo. Joo. Ajatellaan semmonen tilanne, että sä oot voittanut raveissa. Joo. Haluaisit voittaa vähän rahaa vai paljon rahaa? Joo. Vähän rahaa vai paljon rahaa? No nyt tuli paha. No kummalle summalle herralla olisi enemmän käyttöä? Joo. Just joo. Pikku vinkki. V75:ssä voit voittaa todella paljon rahaa.
doesn't mean my eyes will soon be turning red. Crying's not for me, 'cause I'm never gonna stop the rain by complaining, because I'm free. Nothing's worrying me. Sitten päästetään irti Sarah Connor. Pekkaniska henkilönostimet myös kotikäyttöön. Jag heter Antti Pitkänen. Jag heter Antti Pitkänen. Och jag skulle vilja ha en pengarna per skudag. Jag heter Antti Pitkänen. Ge mig pengar. Päivää.
Äkkiä pereemmälle. Mitenkä minä voin palavella? Satellite, America's Cup sailor, two-time round the world race winner, Grant Dalton. Greetings, dear friends. As you might know, I've had lots of success, and I've been lucky. Thanks to you. Thanks for this. Oh my God! But I have some great news. Luck is not needed in sport anymore. What? Let me introduce Sunto Sports Instruments, replacing luck from now on. Sunto makes me better, makes me sail faster. So, my friends. Sunto, recommended by rabbits against losing lucky feet. Easy living, and I've been forgiven.
Näytän sinulle 5 korttia. Valitse niistä yksi ja keskity siihen. Tiedän, mitä korttia ajattelet. Poistin korttisi. Toinen illuusio! Oletan, että sinulla on asuntolaina. Siksi tiedän myös, mitä ajattelet mahdollisuuksistasi säästää ja sijoittaa. Väärin. Juuri siksi sinulla on mahdollisuus. Tule kysyä kyseenalaista. Todistamme väitteemme. Jaha. Tässä on kaikki muut autoilijat törttöilleet. Katsellaan siellä törttöjä taas liikenteessä. Talouspaperi, jos se on muistanut, niin mä oon todella yllättynyt. Toitko sen talouspaperin? Se on kyllä jännä toi, että kun on nälkä, niin kaikki on pikkusen hankalaa. No missä ihmeessä kaikki haarukat on? Ja persiliahan ei tietenkään voi syödä. Mut sit kun se saa syötävää, niin siitä tulee ihan eri ihminen. Kuule. Mentäisikö illalla teatteriin? Hyvä ruoka, parempi mieli.